kysymyksessä 1+8 hengen esteetön auto, millä tarkoittaa sitä, että autossa on kaksipilarihissi. Ja se kaksipilarihissi on yleensä takana ja on saatavissa, on käytettävissä ja otettavissa ulos. Millä saadaan jopa sähköpyörätuolia nostettua sisään ihan laskemalla alas se näin. Ja myöskin tätä voidaan hyödyksi käyttää myös semmoisessa tilanteessa, kun on jotain muuta isoa tavaraa, mitä tarvii saada sisään, niin tätä pystyy käyttämään monen asiaan. Näin. Sitten nostetaan se takaisin ylös.